Milloin sä muuten aiot hoitaa ne rahat sinne Snow-tiimin tilille? En ikinä. No mitähän se mahtaa tarkoittaa? Jos tarkoitus on olla huolestuttamatta Elinaa, niin sen olisi paras Seppo, hei! En ikinä. Se tarkoittaa, että... Raha, se ei ole meikäläiselle mikään ongelma. Usko se jo! Älä nyt hermostu. Mä Elinaa tässä lähinnä ajattelen. Helvetin veren imiä. Mutta kuten sanottu, niin kyllähän mä voin lainata. Mä en vaan haluais lähteä raastupaan. Mikset? En mä oikein tiedä itsekään. Mä en tiedä, milloin mä pystyn maksamaan rikollista rahaa. No mitä, onhan sulla hyvä palkka. 93 600 euroa. Kerran kuussa. Kaiken kaikkiaan yrityksen laajentuminen tuntuu pysyneen hyvin hallinnassa. Se voi kuulostaa hyvältä ja paremmalta kuin miltä se näyttää. Oliko tässä kaikki? Jotakuinkin. No, sittenhän te voitte mennä vaihtamaan Tanjan kanssa nyt sun lempikeksejäs. Jatketaanpa vielä vähän. Mä kysyisin muutamista menoista, joiden alkuperä on mulle hieman hämärän peitossa. Täh? Katos. No, esimerkiksi tämä sähkölasku. Ja tämä puhelinlasku. Ja nyt mä pääsin halvemmalla. Ja tuskinpa tuo Ravilehden vuositilauskaan Snow-tiimin toimialaan kuuluu. Meikäläinen on aika onneton noiden teollisuusosakkeiden kanssa. Niin, mutta tämä Visa-lasku ei ole. Tiedätkö, Lauri, mitä? Niin. Täällä on nyt niin hiljasta, niin sä voit ihan hyvin lähteä kotiin. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. On selvä! Niin mä vähän arvelinkin. Ja se on sellainen vahinko, joka... Kyllä ihan oikein. Aika erikoinen vahinko, kun on sattunut peräkkäisinä viikkoina. Ihan vaan tiedoksi, että kun mä lyön, niin sattuu. Ja kun mä lyön pesäpallo mailalla, sattuu vielä enemmän. Sitten pitäisi tehdä vähemmän ja keskittyä siihen, mitä tekee. Etkö sä nyt, nainen, ymmärrä, että... Eihän siitä mitään tulisi, jos minä kiireessä sekoittaisin kahden firman debetit ja krediitit. Kyllä tarkkuus on se, mitä tarvitaan. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Ja sillä hyvä. Ja nyt ulos täältä. Muuten toi sun tilas, se vaan pahenee. Usko pois. Ja varmasti hoidat tämän vahingon mahdollisimman pian. No en olisi siitä yhtään niin varma. Kiitoksia vaan. Ei tarvitse tulla uudestaan.